Okei, todistakaa mun uimahyppyä kuivalle maalle. Tämä ei ole hyvä asia. Niinku, jonkun täytyy testata, että tapahtuuko tästä mitään. Okei, missä se uimahyppy tehtiin? No kun ne ei osaa uida. No, tässä ne osaa uida. Ei kun ne menee pohjaa pitkin. Ah, ne kuoli. Joo. Niin, joo, tässähän, joo, kun ei tää mun hahmokaan ui. Me Flipperin kanssa löydettiin yhden vesiputouksen takaa, että siinä oli vaan semmonen onkalo, mutta ei siellä kyllä ollut mitään. Joo. Mut sinne voi tehdä varmaan vaikka base, semmosen hyvin pienen ja märän basen. Joo. Ihan näitä demoniotuksia. Täällä on varmaan luola jossain lähellä. Joo, tossa se onkin. Mennäänkö tutkii? Joo. Saaks näistä demoniotuksista jotain? Verta. Heidia. Aha, sä pistit jo palasiksi. No mä kokeilin tuolla Ankh-jutulla, että tuleeks niistä jotain, mutta ei. Ei varmaan tuu. Varmaan exileista ainoastaan. Joo. Mut silleen, noin nyt on jo vähän niinku... Warren of Degenerate. Joo. Jaha. Sitten, tohtori, kun pääset, niin... Kun meillä on tässä tämmösiä sivuvisioita, niin sä varmaan saat meidät hyvin kiinni siitä. Ja varmaan ei nyt kannata ottaa hirveästi. No jaa, ei. Jaa, niitä on aika paljon. Jaha, otit sitten vähän osumaan. Mä syytän vaan sitä lagia. Minähän tietenkin pelaisin niin, että en ikinä ota mitään osumaan. Okei, sivitsinä. Tää näyttää mielenkiintoiselta paikalta. Mut ei ollut niitä... Mut jos käyttää tätä hakkua, niin saa paljon enemmän. Joo, sitä varten ne työkalut on. Voi jos sen poimii, niin saa vaan kaksi. Niin. Mut sit saa jotain parikymmentä. Haluatko sä vetää sun inventaarion täyteen tässä vaiheessa? Eli varmaan, jos jatketaan tätä joen vartta pitkin... Joo. Ja tehdään kaikkia detoureja, että sitten no, tohtorin siis... on helppo liittyä. Me ollaan vielä aika lähellä basea tohtorin. No kun me ollaan fast travel pisteen lähellä. Ohi mennään, niin se on silleen aika hyvä. Niin. Mut joo, siis tästä pohjoiseen on vähän tuntematonta seutuu mulle. Mahtavaa. Sinne siis. No, aika paljon tuntematonta täällä näin, mut noin periaatteessa siis... Tästä ei ikinä niinku... En oo tutkinut tätä pohjoista. Tää on niinku tämmönen niemenkärki tässä. Okei. Jos kattoo tota jokee. Et voitais mennä ihan suoraankin tästä näin vähän oikasta tosta. Ton nimettömän niin, kaupungin. Tästä menee vähän niinku kaksi reittiä. Vähän niinku joo. Täällä on hiiltä. Nyt tosta menis niinku vasempi haara menis tonne mustalle tielle. Mustalle tai siis nimettömälle kaupungille. Mä en tiedä miksi mä sanon. Joo, voidaan oikaista sieltä. Niin, no se on. Sitten ensi kerralla. Niin. Täällä on hyenoita. Hyenoja. Tossa on taas noita... ihmisiä. No on ihan varmaa. Okei, tossa on Darfari-leiri.
Sini pistää palasiksi. No niin, piti ottaa näistä nää. Falkata. Täällä oli falkata. Lingering Essence. Myrsky. Eiks teillä oo telttaa mukana? ei oikein. Okei. Okay. Täällä on lisää niitä ylempänä. Nyt oli tappelu. Joo. Tää on muuten joku tosi iso tyyppi tuo ylempänä. Joo, hyvä. Otetaan se tän jälkeen. Tässä on pikkunen suoja. Tässä on ihan pikkunen jo shelteri. Missä te olette? Me lähdettiin niinku pohjoiseen. Eli tota... Tän... Mikä? Nimetön kaupunki? Musta kaupunki? F6-tonen. Okay. F6-tosen on itäinen laita. Joo, niin tuu sinne. Okei. Okay. No, lähden tulee. Oho! Oh no! Mitä? Mistä mä yhtäkkiä menetin niinku... ihan sikana? Voiko, olisiko hiekka myrskystä? Mut tuliko se jotenkin viiveellä? Melkein kuoli. Kai se pamautti sua myöskin. Okei. Okay. No, hyenaa juttuja me ainakin löydetään sitä läheltä. Niin. Meidän posee. Mut mun mielestä sen pystyy oppii jostain sen tyylin, jostain tämmöisestä leiristä just. Ehkä vaikka tästä leiristä. Takana on yksi elossa. Onks siellä kaksi? Varmaan. Ai niin, tuolla. Okei. Okay. Joo, ja siis tuolla sun vasemmalla puolella on kaksi. Tanneri kakkonen. Tulee. Okei, sä rushaat sen. Ai mä teen mitä? Rushasit sen. No kun se tuli kohti. Se tuli kohti. Tää on aika jännä. Katos. Tää on yksi laatikko. Ei kun niin, tässä oli vaan näitä. Katos, Sini, mikä täältä löytyi. Mikä? No, iso käsi. Oho. Onks tää nyt... Tää on nyt... Onks tää nyt niitten Black Handien joku juttu vai? Ei kun tää varmaan... No siis tää on akereonialaista tyyliä. Tää on joku tosi muinainen, ehkä jogin alttari tai joku vasta. Hand of the Maker. Okei. Okay. Mennään molemmat yhtä aikaa siihen. Kummitus. Ui! Kummitus. Nyt kumpa siltä oppisi jotain. Oh, se hyppäs tästä! Harlot's Journey. Oi! Journal. Zath! Onko tää sellainen, että kun menee tästä oikeasta koasta, niin tästä voi tehdä joku hieno uimahypy? Vai hyppäskö se kuolemaan? No niin, kummitus, odota. Ei sillä voi puhua. Tohtori, kyllä se näkyisi tuohon hiekkaan osuva. Tohtori on täällä. No. Okei, todistakaa mun uimahyppyä kuivalle maalle. Tämä ei ole hyvä asia. Niinku, jonkun täytyy testata, että tapahtuuko tästä mitään. Okei, missä se uimahyppy tehtiin? Oliko se eteenpäin ja C-tä ja hyppyä ja alttia ja mitä kaikkea sinne piti painaa? No, mä kokeilen. Okei, mun hahmo ei halunnut. No niin, menes nyt. Joo, kyllä se... Okei, ei ainakaan tuolla tavalla kannata. Pitäis kyllä se vähän niinku seurata tuota jokea. Se on ihan hyvä idea. Ja katsoa, mihin se vähän niinku vaikka päättyy. Tää on kyllä jotenkin...
Niinpä jaa, mennä. Tuolla on hämähäkki. Missä? Täällä. Iso luola edessä, mikä näyttää hämähäkiltä. Tuossa joen rannassa heti. Tässä on myös ihan hämähäkki. Niin on, mutta... Jos ei se ole 3-metrinen, niin... Mä en välttämättä huolehtuisi. Niin. Tuossa on nimittäin luultavasti sen pesää. The Southern Aqueduct. Sitin ja Feral Flesh. Joo. No niin nytkin... aivan, tuossa sen pesä on varmaan. Niin, toi näyttää tosi kyllä epäilyttävältä. Joo, hyvä. Mennään sinne. Mut tähän vesi on tehty kans kauniisti tässä ja tää alue. Ja tää on oikein kivan näköinen siis. Okei. Myrkkyhämäkki tuli päälle. Täällä on kummituksia myöskin. Otin myrkkyä. Ja missä täällä on kummituksia? Minun luonani. Täällä on joku kirja, mikä voi lukea. Täältä löytyy iso kasa emoteita. Learned new emote Spike Romney. Pray sitting, pray standing, gravel. Okei, tää on selkeästi hämähäkkiluola. Wow, tähän emoteen ympyrään tuli lisää vihdoin, yes. Mulla on myös joku tämmönen come here täällä. Mistä okay. Mä ton on saanut? Tulee. Jup, tulossa olla. Jättäkää mullekin. Eiköhän. Hei, tää on joku viivereiden paikka. Onks tää silkkiä? Joo, täältä saa tätä kossameria, josta saa silkkiä. Oo. Tää on... Näitä möykkyjä täällä. Joo. Hämähäkkejä. Toi on aika iso. Tuolla siklellä saa noitten peffasta kans silkkiä näitten hämähäkkiä. Aa, okei. Okay. Oh, tuolla päällä on arkku. Tuohon pitää kiivetä sitten. Mut otetaan ensin nää, mitä täältä tulee. No, mä kiipeän. Joo. Cannot climb this. Ei, mitä tämä on? Joo, sinne pitää hypätä. No niin, tälläin, okei. No, joo. Mut vauhdilla. Vii. Liian aikaisin hyppäsit. Jep. Sini on ottanut osumaa. Mä en osaa kyllä tässä vaiheessa vielä hypätä. Eikö sä pääse tästä hyppäämään? Portaikolta. Niinku näin. Tästä näin, mistä mä oon. No, pääsin. Okei. Okay. Niin. Pistäis vähän hellaa. Joo. Tohtori tätä mättää noita demoneita tuo alhaalla. Sano just. Ei täällä kun yks. No se oli aika hyvä. No niin. Noniin. Yes. Vaatii vaan harjoitusta. Tietokonepelaajat on kaikki samanlaisia. Sinne pitää hypätä vaan sen takia, koska se on siellä. Niin. Maniam. Niin joo, me ei laadittu bedrolleja. Kyllähän se ehtii, kunhan ei pistä jonkin spawnialueelle.
Okei, tämä näyttää mielenkiintoiselta paikalta. Oho. Täytyy ehkä me odotellaan tohtoria. Pääseekö sinne mitään muuta kautta? Meinaatko, että alas päädellä hyppääminen ei ole oikea vaihtoehto? No, siis totta kai se on mun lempitapa, mutta tota... Mutta mä en tiedä, onko tänne muuta reittiä. Kiipeilemällä vasemmalta esimerkiksi. Ehkä, siis ylettyykö nuolet tonne asti? Ei välttämättä. Sä aloitit jo. Ylettyy. No kiivetköön se meidän luokse? Tohtori, täällä on... Inha-monsteri. Ei se kyllä taida kauheasti menettää. Se on niinku pomo. Oikein kunnon areena. Joo, me mennään sinne. Joo, kai on pakko mennä. Ja mä kiipeen vasemman kautta. Nyt. Ouch! Cannot climb this. Joo, ei kannata yrittää kiivetä. Täällä on muuten hämähäkkiäkin. Joo. Mä oon täällä näin. Täällä on myös yksi iso hämähäkki. Joo, se on mun perässä. Oh no. Joo, ilmeisesti nuolet ei tee hirveesti. Ei, niinku just äsken sanottiin. Oh no. Juokse! Vieläkö se tulee? Ei enää. Noin, takaisin. Mä jään niinku jumiin sen alle. Apua. Se tulee mua kohti. Nyt mä oon jumissa. Geni corruption. Tästä olisi kiva päästä pois. Okei, pääsin pois kuolemalla. Jumitui. No, onneksi tossa on lähellä toi. Mäkin kuolin. Miten te pärjäätte? Mä tapoin sen. Okei. Joo, se, teidän kun mä kuolin, se oli aika... Joo. Hardened steel short sword. Se on hyvää seppälää. Wow, tätäkin aika paljon damakee. Health damage 4-7. Agility weapon. Joo. Ottakaa vaan. Okei, mä voin... Tuo vois ehkä flyppenille. Class fact of which fire powderia. Hardened brick ja lance core. Okei, kaikkea kivaa. Okei, sitkö tästä piti ottaa se pää? Tulee hämäkkä.
No ne ei kauas tullut. Niin sä haluat, että mä otan tuolta pää. Eikös? Niin kai. Joo, on mullakin kyllä toi cleaveri. Mut sitten, mikä siihen sen jälkeen piti käyttää? Se sikle, niinkö? Joo. Demonic Spiderhead. Okei, mä otan tällä steel siklellä. Ja skeleton key löytyy. Siis kun mä löin sitä cleaverinä, siitä löytyy skeleton key. Logiikka. Mä sain vaan Gossamer, Demon Blood, Chitin, Feral Flesh. Ei siinä kai muuta ollut. Ja toi on Aki-asen, niin toi vois antaa flippenin. Joo. Okei. Sitten... Onks täällä muuta? Joku aarearkku? Siis mulla olisi ainakin yksi aareavain, mutta... No, kirjoitetaan nyt vähän näitä reunoja. Täällä on joku... Press E to interact. Okei, täällä on spawni-ovi. Missä on interaktaattava? Olen samaa mieltä. Mä en tiedä, tässä jossain... Niin tässä on tää arkku. Black... White die, black loot die. Chest. Ja loot chest. You must have key tuopeen. Joo, you must have key. No sun pitää ottaa ne. Okei. Okay. Pitiköhän se olla tuossa inventaari, okei. Okay. Joo. Elikkä siis, tätä löytyy tämmönen ase nimeltä Love Tap. Love Tap, mikä on... Health Damage 1, Armor Penetration 0%, Concussive. Eli tää on niinku tommonen tehokas nuija ilmeisesti. Jolla vaan pamputetaan sillä rakkaudella. Niin. Rakkauspamppu. Mut se on legendaarinen. Okei, okay, miten täältä pääsee pois? Hyvä kysymys. Varmaan jostain tota... Ei varmaan täältä, mutta mä vaan katoin, ettei täällä ole mitään, mitä unohdettiin. Tuolla näytti yksi, oli vaan semmonen mini-arkku, mikä on kai semmonen relic-fragmentti yleensä. Tosi joku tyyppi. Täältä varmaan pääsee ulos. Kuusille tai jotain. Harpagus the Hatcher, Confessor, Nest of Zath. Okei, eli täältä oppi ton Zathin uskonnon. Eli tää on just se, mitä Flippen halusi, eiks vaan? Joo. Oi oi, niin nyt sä laittaa sille viesti. Niin. Joo, Nest of Zath, Crude Altar of Zath. Joo, tosta varmaan pääsee pihalle. Sää. Nää suihdut on aika hienot. Tekis niinku mieli vaan kantaa nää meidän paseet. Kyllä mun mielestä ne me irti. Pystyykö ne ottaa mukaan? Ei, mutta... Ei pysty, siksi noita justiin. Pystyy rakentamaan kyllä myöhemmin. Joo. Joo, en epäile. Mut siis silleen, tiedäkö... Semmonen kunnon ryöstömeininki. Toi Acherondojan alen tyyli, eli se... Pahis... Pahis imperiumi. Niin. Mutta... Oli niillä hieno soihtu. On. Kyllä niitä onneksi pystyy tekemään, että... Jaa, täällä on ihan kivan näköisiä sarveja. Joo, nää on nyt tota... Kristallia. Meillä onkin reput jo täynnä periaatteessa tätä näin. You have gained a level. Urke Defender. Toi. Mikä se Purge Defenderi on? Sain jonkun uuden journeyn annokattu. Okei, okay, nice. Joo, se tota... Mä sain sen tehtyä, kun me tehtiin se purge. Eli vaikka siinä lukee sen journeyssä, että sun pitäisi niinku itse aktivoida se, niin ei sitä tarvi itse. Sen voi joku toinenkin aktivoida. Nice. Tulee taas joku. Missä? Musiikki vaan alko.
Tyr, mihin sä jäit? Vai menikö sä edellä? Takana. Täällä on hämpejä. Nyt Sini on yksi edes. Noniin. Oh, aurinko. Scuttle shortcut. Okei, eli me ollaan tässä. Okei, mielenkiintoista. Joo, eli tästä suoraan niin pohjoiseen. Hmm. Saiko sä tästä jonkun sellainen paikka? Joo, sain. Mulla ei tullut mitään. Höh. Täällä on näitä varaaneja nyt sitten. Täällä on pikku vene. Täällä on myös vene. Viiveri. Yes, okei. Okay. Niin nää viiveritkö on modattu? Joo. Ehdottomasti kyllä. Tosiaan tää oli se, mitä minä ja Flippen itse asiassa vapautettiin. Paikka. Ja mä mietin, että tähän voisi tehdä jonkun semmosen karun rasian, mihin voi pistää niinku meidän tavaraa, luuttia. Oot rakentanut skeletoneita. Joo, mä tein tän paikan. Joo. Hei muuten, laitapa se nuotio alas. Okei. Okay. Noni, back. Tohtori on hetken pois. Joo. Mut joo, tuolta tosiaan pääsee tuolta vesiputouksen oikealta puolelta. Joo. Onko tuttu reitti? En mä täällä käy. Mut joo, mun pitää kohta lopetella, mutta mä menen haastaa Riitaa sinne vähäksi aikaa. Ja... Mutta siis se aika hyvin havaittu, jos sä näit se. No, tässä se on. Toi näyttää vähän uimahyppytornilta. Uimahyppytorni. Tuolla ylhäällä. Siinä on tommonen kieleke. Okei, täytyy pitää tää mielessä. Miten se uimahyppy menikään taas? No kun... Jotenkin jotain alttia ja seetä ja eteenpäin. Okay. Tai joku semmonen. Mä en oo masteroinut sitä vielä. Joo. Ai niin, sä kiipeet siellä jo. Out. Ei osunut. Eikä lähtenyt. Se täytyy nimittäin saada juoksuaskeleita jonkin verran, että... Tonne vaikee päästä sitten. Muuten menee kiipeämiseksi. Okei. No, ehkä se voisi olla hyvä reitti. No se on semi tuttu reitti ainakin, mutta tosta lähet suoraan niin koilliseen. Niin. Okei. Vai haluatko sä tämä näytä? No kyllä, mä varmaan itsekin näytän. Joo. Siis tohon suuntaan. Joo. Okei. Okay. Vähän ehkä kiertää. Ja. Tulee taas pimeetä. Juu. Highland Perisiä piti tuoda ja siellä oli myöskin hevosia, että niin kun... joo, tästä näköjään pääsee ylös.
Siellä on myöskin hevosia, että jos haluaa sellaisen itselleen kasvattaa, niin siihenkin on mahkut. Joo. Ja nyt tuli pimeetä, niin me ei nähdä. Ai, se luola on tossa. Suoraan edessä itse asiassa. Joo, tää. Joo. Jaa, sain achievementin. Mikä tuli? Joku... This Reach Highlands. Joo, kyllä. Mut niin. Vai voisiko pidä pienen tauon, että jos söis? Niin mä ajattelin ihan lopettaa, että... Ah, no joo. Kyllä, sekin. Tässä on nyt pelailtu hetkenä jo jonkin aikaa, niin... No se. Niin siis, eli tästä alkaa niin kuin näin Pohjoismaat. Pohjoismaat, ja täällä on niin kuin niitä askareja ja kovempia monstereita ja kasveja, joista saa kivoja väriaineita. Niin kuin nämä. Tuossa on tuommoista... No itse asiassa kartta kertoo aika kivasti tästä alueesta. Eli tuossa on niinku järve edessä ja tuolla idässäkin on tuommoinen kiva järvi itse asiassa. No, nää, jotka on ystävällisiä. Ei ole. Mä yritän ottaa tän vangiks. En yritäkään. Otin osuma. Kaksi tulossa kimppuun. Tuli aika kova. Joo. Tätähän saisi aika päteviä tralleja siis otettua. Joo. Ota vettä tästä kyllä. Noin. Ready. Joo, ei näe välttämättä. Täällä on vielä yksi. Me toimitaan vähän niinku pahikset Conan elokuvassa. No, ne hyökkäs. Niin, joo. Täällä on muuten arkku. Ivory Drinking Horn. Vanir Totem. Hardened Steel Mace. Bearing Knife, Ceramic Jar. Näillä on Hardened Steel Mace. Vau. Wow. Eli näillä on niinku Hardened Steel -aseita. Eli ne on senkin takia aika kovaa kamaa. Aa, sä oot mun vasemmalla puolella. Niin, sä menit kattelemaan tätä vartiotornia.
taso armoria, eli ei ole hirveen hyvä. Desert Watch. Täällä on joku tosi hieno jousi. Bone Splinter Bow. Roborg. Steel Skinning Knife. Ancient Weapon. 22 damage. Mä oon vähän, mulla on vähän liikaa lasti. Archeri ampuu mua, ai ei. Mä otan tän tralliks. Okei. Okei, se on tajut. Oliko mitään? Joo, oli täällä. Loot chesti. Mitä painavaa mulla on? Oo! Nää painaa paljon. Mut näitä ei varmaan hirveen joka paikasta saa. The Demon Fire Orb. Niin. Joo. No okei, mä pystyn toimimaan kyllä. Mulla oli tota noin ruohoa mukana sillä lailla yli 1000 yksikköä. Mä tiputin ne pois, niin kummasti tuli niinku... Kummasti tuli tilaa. Aika jännä tää torni. Miten tonne olisi tarkoitus päästä? Ilmeisesti juuri näin, kun mä nyt teen teet kiipeämällä vaan. Varmaan. Joo. Hei, täällä on aarearkku. Vanir toteemi. Warpaintti. Tyyny. Keräämisiä purkkeja. Large self. Okei. Okay. Jaa, nyt mä tiedän, mikä mulla painaa. No. Mulla oli kaksi tämmöstä. Nonni, nyt tuntuu kevyemmältä. Mutta arvostan, jos tulee saattamista, koska täällä on vähän pahoja mököjä aina välillä. No, okei. Okay. 6.5 hours later. Niin, siis me huomattiin, että sun majapaikasta tuli vähän niinku vahingossa nyt taverna.